ilta huipentuu miesten 400 metrin loppukilpailuun. Olympiavoittaja Jeremy Wariner radalla 3. Häntä pidetään yleisesti tämän juoksun suurena voittajasuosikkina. Ja sitä kertovat myöskin tilastot. Wariner ei ole pariin kesään hävinnyt kuin maanmiehelleen Darrell Williamsonille. Ja on tälläkin hetkellä maailmantilaston ykkösmies ajalla 44.20. Siinä näkyvät nämä hurjat lukemat, joista ei tarvitse haaveilla. Vielä Michael Johnsonin maailmanennätys ja kisaennätys. Ne juostiin Sevillassa. Michael Johnson on nykyisin Jeremy Warinerin manageri. Tällaista titteliä hänestä käytetään ja osallistuu jollakin tavalla myöskin Warinerin valmennustehtäviin. 21-vuotias yhdysvaltalainen on suuri nimi tällä matkalla. Nämä miehet lähtevät tavoittelemaan hetken kuluttua maailmanmestaruutta, maailmanmestaruusmitaleja ja mahdollisimman hyviä sijoituksia. Yhdysvalloilla jälleen kova ryhmitys, 3 miestä loppukilpailussa. Sisäradalla on Ison-Britannian Timothy Benjamin, 44.75 tällä kaudella juostu ennätys. Hän on maailmantilaston kahdeksikko, oli olympiakisoissa mukana tällä matkalla välieräjuoksussa. Nyt arvokisojen loppukilpailussa. Ensimmäistä kertaa urallaan. Australian John Stephenson oli voittamassa Australialle pitkän viestin hopeaa olympiakisoissa, 45.31 kauden tilastoaika. Ja se on myöskin hänen ennätyksensä. Radalla 3 olympiavoittajaa, Jeremy Wariner. Hän voitti myöskin pitkän viestin olympiakultaa Ateenassa, Yhdysvaltain mestari, 44.20. Maailmantilaston ykkösmies, ennätys 20 parempi. Olisiko tässä yksi suuri kysymysmerkki tähän juoksuun? Kanadan Tyler Christopher, 44.69, maailmantilaston 5. Ainakin välieräjuoksu sujui mallikkaasti. Kanadan ennätysmies. Darrell Williamson, myöskin viestin olympiavoittaja, maailmantilaston kakkosmies ja ainoa mies, joka on pariin kauteen pystynyt Jeremy Warinerin voittamaan. 44.27 hänen tilastoaikansa. Jamaikan Brandon Simpson, olympiaviitonen tällä matkalla. 5 vuoden takaisten juniorien maailmanmestaruuskilpailujen kakkonen. 2 kertaa ollut voittamassa viesti pronssia Jamaikalle. 44.83 kauden tilastoaikaa. Andrew Rock. Tämän kauden tilasto 6, 44.70 ajalla juoksi alkuerissä Ateenassa ja näin ollen hänelläkin on olympiakultaa pitkästä viestistä. Yhdysvaltain mestaruuskilpailujen 3. Ulkoradalla Bahaman Christopher Brown oli viime kesänä olympiakisoissa välieräjuoksussa mukana, mutta Edmontonissa voitti viesti hopeaa. Omistaa Bahaman ennätyksen 800 metrin matkalla. Tämä matka on taittunut 44.89. Siinä 8 kivenkovaa ratakierroksen menijää, jotka on kovien vaiheiden jälkeen saatu loppukilpailuun. 400 metriä on yksi yleisurheilun rajuimpia matkoja, vaikka se ehkä kuulostaa hivenen omituiselta, niin näin se vain on. Tässä on juuri se matka, jossa ne kuuluisat maitohapot pääsevät kaikkein pahimmillaan jylläämään, kun pitää 400 metriä kuitenkin juosta. Molemmat 200 metrit vaikkapa vertailun vuoksi noin 22 sekuntiin. Benjamin, Iso-Britannia, Stephenson, Australia, Wariner, Yhdysvallat, Christopher, Kanada, Williamson, Yhdysvallat, Simpson, Jamaica, Rock, Yhdysvallat, Brown, Bahama. Ja tänään tällä viimeistä kertaa räjähtää olympiastadion, kun miehet starttaavat liikkeelle. Alussa lähtee kaikkein vahvimmin Tyler Christopher, Kanadan juoksija. Wariner sulavalla askeleella juoksee myöskin hyvin. Samoin menee Darrell Williamson. Hän on ajanut jo Brandon Simpsonin kiinni. Nyt alkaa Warinerin kova meno. Wariner johtaa ehkä niukasti kilpailua, kun kaarrutaan
Hetken kuluttua loppusuoralle. Wariner johtaa jopa selvästi. Hyvin tulee ulkoa vielä Christopher Brown, mutta Jeremy Wariner tällä hetkellä näyttää täysin ylivoimaiselta. Wariner tulee loppusuoralle ja johtaa metrikaupalla. Sitten lähtee Tyler Christopherin nousu. Siellä tulee myöskin Andrew Rock rajusti. Jeremy Wariner ylivoimaisen vatamistaruuteen. Siellä tulee sitten Andrew Rock tulee kakkoseksi. Ja kolmas on Tyler Christopher ja hirmuinen aika. 43.94. Jeremy Warinerin täydellinen näytös ja mikä aika. 43.93 tämän kauden maailmantilaston ykkösaika. Wariner paahtaa ensimmäistä kertaa urallaan alle 44 sekunnin. 43.93 on se aika, että sillä mennään heilahtamalla myös kaikkien aikojen maailmantilaston 10 parhaan joukkoon. Tämä oli Warinerin täydellinen näytös. Jeremy Wariner 43.93 maailmantilaston ykkösaika suverenin esityksen jälkeen. Ja Andrew Rock loistavalla loppuriuhtaisullaan tulee kakkoseksi ja varmistaa Yhdysvaltain kaksoisvoitonella 44.35. Kanadan Tyler Christopher viime hetkellä hyytyy, ottaa kuitenkin M-pronssiajalla 44.44. Jälleen Christopherilta loistojuoksu, hän juoksee maansa ennätyksen. Andrew Rock juoksee oman ennätyksensä, niin tekee myöskin Bahamaan Christopher Brown 44.48. Mutta Jeremy Wariner, hänen valtaisa näytöksensä tässä kilpailussa, se alkoi 250 metriä ennen maalia ja se jatkuu loppuun saakka sellaisena, että ei ole ihme, että tästä miehestä puhutaan, 21-vuotiaasta miehestä puhutaan, että hän saattaisi olla se, joka seuraavaksi alkaa hätyytellä Michael Johnsonin aikoja. Se saattaa, pitää laittaa alleviivaten ja isolla kysymysmerkillä, mutta tämän illan Helsingin näytös on Warinerilta sellainen, että se on täysin mahdollisuuksien rajoissa ensimmäistä kertaa urallaan alle 44 sekunnin voittoaikaa Jeremy Warinerille 43.93. Andrew Rock Yhdysvallat hopeaa 44.35. Bronssia Kanadan Tyler Christopher 44.44. Neljäs Christopher Brown Bahama, viides Timothy Benjamin Iso-Britannia, kuudes Brandon Simpson Jamaica, seitsemäs Darrell Williamson Yhdysvallat ja kahdeksas John Stephenson Australia. Jeremy Wariner 400 metrin valtias sekä Atenassa vuosi sitten että nyt Helsingin maailmanmestaruuskilpailuissa. Totuushan on vielä se, että kun verrataan Warinerin kehitystä Michael Johnsoniin vuositasolla, niin hän on oikeastaan edellä suurta mestaria kaikissa vaiheissa. Tämän kauden vertailu pitää tehdä vasta kauden päätyttyä, mutta sen verran kovasta miehestä on kuitenkin kysymys, että saa nähdä miten käy. Onko muutaman vuoden päästä nakuttelemassa tosiaan sellaisia 43,5 sekunnin aikoja, joista sitten seuraava harppaus menee lähelle 43 sekuntia. Pari pykälää ylemmäs. Hän nousi maailman kaikkien aikojen listalla, anteeksi vain yhden pykälän, hän ohitti Larry Jamesin. Oli ennen tätä juoksua kahdeksas ja nyt on sitten seitsemäs listalla, jossa löytyy vain Yhdysvaltain juoksijoita. Silloin kun verrataan tämän matkan kaikkien aikojen parhaita henkilökohtaisia tuloksia. Ja myöskin kakkonen tosiaan Andrew Rock pudottaa ennätyksestään reippaanlaisesti kymmenyksiä 44.35. Hyvä oli myöskin Tyler Christopher Kanada. Sääli, että Kanadalla ei ole muita varttimailereita. Muutama vuosi sitten oli vielä, mutta se ei saa edes viestijoukkuetta. Mutta Bahamalla voi olla tarjolla sellainen porukka viestiin. Ei se hätyyttele Yhdysvaltoja tietysti, mutta saattaa olla mitalikamppailussa kova porukka. Kyllä, ja Yhdysvalloilla on nyt sellainen ryhmä kasassa pitkään viestiin, että jos siellä ihan tosissaan painellaan, niin ollaan tekemässä silläkin sektorilla kyllä hyvää jälkeä. Joo, tuskinpa maailmanennätykseen, mutta koska se on niin hurja se Stuttgartin aika, mutta lähelle sitä pitkästä aikaa voisi ryhmä päästä, koska Wariner, Rock ja sitten